Mä olin IBM:llä töissä, kun IBM teki päätöksen, siis kansainvälinen IBM, siis emoyhtiö teki päätöksen, että IBM ei koskaan tule valmistamaan PC:tä. Se idea oli sillä, että se kaikki, mitä myydään, pystytään itse valmistamaan. Eli sillä tavalla kontrolloida hintaa ja kaikkea muuta. Ja analyysi oli sitten pääkonttorissa, että se, että PC on sellainen esine, joka volyymit on mahdollista ylittää sen, mikä on IBM tehdaskapasiteetti, jolloin ei ruveta valmistamaan niitä, koska me emme pysty itse tekemään kaikkea maailman PC:tä. Ja sitten tietysti kärpän näppäryydellä, kun PC-markkina avautui, niin IBM heti Voltin ja rupesi tekemään PC:tä. Osti siihen käyttöjärjestelmän semmoiselta nuorelta nörtiltä, joka myi semmoisen käyttöjärjestelmän, jota hänellä ei ollut, joka sen nörtin nimi oli Bill Gates. Ja sitten tämä nörtti kävi ostamassa sen, mitä se oli myynyt yhdeltä vanhalta opiskelukaveriltaan. Ja perustui siinä semmoisen pienen yhtiön, joka nimi on Microsoft silloin. Ja siis se on suunnilleen niitä vaiheita, kun mä kyllästyin tietotekniikan myyntiin ja päätin palata juurina ja rupesin myymään kaapelikoneita. Elektroniikkaa. Matkapuhelimet tuli siis aivan sattumalta Nokian tuotevalikoimaan, koska se taas johtui Saloran konkurssista, joka Salora joutui Yhdyspankin käsiin, ja sen jälkeen Yhdyspankki pakotti Nokian nostamaan sieltä tämmöistä elektroniikkahömppää. Eli se ei ollut mikään pitkäjänteinen suunnitelma, että se tuli ihan niin kuin pakosta. Tietysti Nokia kirjoittaa nyt historiassa, että jo silloin näimme. Näistä kukaan silloin nähnyt.